9+6 on lasku ihan uusi. Mieti mitä kympistä puuttuu. Yksi puuttuu vaan ja lisäksi 5 saan. Ja lasku helpoksi alkaa muuttumaan. 10+5 on 15. 9+6 samoin. Sama rahamäärä siis aikamoista, vain kirjoitettu toisin numeroin. Kahdeksan plus 4 on kohta sulle selvä, mieti mitä kympistä puuttuu. 2 puuttuu vaan, ja lisäksi 2 saan, ja lasku helpoksi alkaa muuttumaan. 10+2 on 12, 8+4 samoin. Sama rahamäärä siis aikamoista, vain kirjoitettu toisin numeroin. Seitsemän plus 5 on laskukaava iisi, mieti mitä kympistä puuttuu. 3 puuttuu vaan, ja lisäksi 2 saan, ja lasku helpoksi alkaa muuttumaan. 10+2 on 12, 7+5 samoin. Sama rahamäärä siis aikamoista, vain kirjoitettu toisin numeroin. Kuusi plus 8, kai aloitit jo laskennan, mieti mitä kympistä puuttuu. 4 puuttuu vaan, ja lisäksi 4 saan, ja lasku helpoksi alkaa muuttumaan. 10+4 on 14, 6+8 samoin. Sama rahamäärä siis aikamoista, vain kirjoitettu toisin numeroin. Viisi plus 9 on helppo lasku kyseessä, mieti mitä kympistä puuttuu. 5 puuttuu vaan, ja lisäksi 4 saan, ja lasku helpoksi alkaa muuttumaan. 10+4 on 14, 5+9 samoin. Sama rahamäärä siis aikamoista, vain kirjoitettu toisin numeroin.